Tervetuloa Verkkokauppa.comin täysin uudistettuun yritysasiakaspalveluun. Kaiken kokoisten yritysten ja organisaatioiden hankinnat hoituvat kanssamme nyt entistä vaivattomammin ja niiden hallinta on uskomattoman helppoa. Kun luot yritystilin Verkkokauppa.comiin, voit tehdä tilauksia laskulla vaikka heti. Pääset tilaamaan yrityksille tarkoitettuja tuotteita. Voit luoda omia valikoimia yrityksesi tarpeisiin, laitteiden ja ohjelmistojen lisäksi voit tilata meiltä vaikkapa taukotilojen tai asiakastapaamisten virvokkeet. Jos pohdit suurempien laiteerien hankintaa, saat meiltä tarjouksen jopa 15 minuutin kuluttua. Nopeuden mahdollistaa myyjiemme apuna toimiva automatiikka. Keskittäminen kannattaa. Tilausvolyymin kasvaessa pääset kiinni keskittäjän alennuksiin ja muihin etuihin. Yritystilausten hallinnointi on tehty mahdollisimman helpoksi. Käyttäjätasoja on useita. Voit määrittää, ketkä voivat hallinnoida tiliä, tehdä tilauksia tai vain katsella valikoimaa. Kaikki Verkkokauppa.comista tehdyt hankinnat näkyvät asiakastililläsi sekä näet kaikki hankintoihisi liittyvät tiedot valitsemaltasi ajanjaksolta. Voit ladata hankintaraportin Excelinä ja tehdä kattavia analyysejä yrityksesi hankinnoista. Palvelumme mahdollistaa myös Punchout-integraatiot. Voit viedä koko hankintaprosessin läpi omassa järjestelmässäsi. Tutustu ja luo oma asiakastilisi osoitteessa verkkokauppa.com/yritysmyynti.